Toi Little Boy puhuu ihan pitulian kovaa. Joku veti kolme. Kuka meidän spike carrier? Miksi se vittu on tuolla? No kluman. Last player standing. One enemy remaining. Seconds left. I thought you were good. Yeah, you're good. Kuka toi oli, joka kuoli tonne vittu Spikein kautta, ihan vitun taakse? Toi mun mielestä toi titsi. Vittu me ollaan joruja ja sit toi jossain ihan vitun takana. What's the point? Mä, nyt teen, mä teen nyt taas maailman nopeamman piikin. Mennäänkö? No mä yritän. En mä usko, että mä onnistun. Tän näkee sit, kun sen näkee. Mä teen tän tai mä en tästä. Jump them. Jump them. No se teki muu maailman nopeema. Time to jump. 30 seconds left. One enemy remaining. Out of charges. This isn't over. Nolla tappaa. Meillä on myös vittu nolla plant. Ei kun sain, mä sain yhden plantin, mut... Miks vitus noin voi planttaa? No tän nyt minä otin sen. Nyt sä voit planttaa. Ei kun mä annan sen sulle, mulla on ulti. Mä oon hankin käyttää sitä. That's tough. Omoshirei. Osaan makaa jonkun verran. Get out of my way! Get out of my way! I'll... Get out of my way! Lights out. Vittu mä pääsin sen itse. Niin mulla on plantti. Joo. Takaa joku. One enemy remaining. Mä kuolin. I'll handle this. Pystyyköhän tää rihti niinku olla tässä pommiutus? En tiiä. I'm back. Ai sä oot siellä ylhää. Heaven.
life is for other people. Se oli siellä. Sos. Sinne heitti vaikka vittu mitä. Last round in the half. Jep. Spend your money. Se vaan kökki jossain nurkassa. There's no bank in hell. Nyt on vähän vaikeaa tässä replikissä. Tää on vähän vaikeaa tää kohta yeah. Tää. Yeah. Ei, Beckhan on nyt niitten puolella. Ei, oliks muutenkin niitten puolella? I'll cut through. Mistä mua ammutaan? Okei. Get out of my way. Aha. Mua ammuttiin se alhaalle. Sä et kertonut, että mua ammutaan sieltä alhaalle. Sä kuolet, kun mä näin, että sieltä ammutaan. No joo. Jonkun pitää katsoa sinne, jos mä katson sinne viereen. No mä en ollut siellä, mä olin vähän myöhässä. Mä ostelin shorteja. Mikä? Okay. Atseli tulla sinne paikan päälle ostelemaan sun shorteja. Voi vittu, mä muuten ton nyt oikeesti. Mitä vittu saatanaa. Mitä se tekee? Mä muuten sen. Mä vittu tiedän. Mitä se puhuu sieltä jotain paskaa? Mä ootko pitää kuunnella Little Boyt? Tää laittaa semmonen age filter, et tuu. Kenenkaan pelaa? Ei, kaikki alle vittu 18-vuotiaat, niin vittu ne pelaa nyt keskenään. Omalle serverille. Jep. Try not to die. Tuleeko aina CL? Täällä on joo, CL. Täällä on kans joku. Okei, okay. Melkein kuolin sille. Otin ihan pitusti damakeen. Ammuin se vähän, joo. Se on vähän hitaasti. Joo, 55. One enemy remaining. Spike down, C. Time to jump. Spike is C. Great job. Reloading. That wasn't terrible. Tuli kaikki sinne selle. No tuli. Niin, alkaisi näkyä ainakin paljon. Plus vielä se, joka ampui mua garagesta. Ja menee selle sieltä. Alta belle. Oliko mun näkee aika aikaisemmin? Spike planted. Plantaan. Mulla kuulee ääni väärinpäin. Oh no! Night sound. Joo, mulla taitaa olla kuulokkeen vähän. Last player standing. Ja näin. Hello. Joo, mulla oli kuulokkeen väärinpäin. No, okei. Mä en tiedä, että jään kuulosti vähän hassulta. Pääsitkö sä pitkäänkin silleen? Nähtävästi. Oho. Mulla on koko ajan, että mun oikealla tähän tyyppeen, mutta mun oikealla on seinä. Oi oi. Oi niin, oi. Jos seinä joku pitää lähellä, niin sun pitää tulla vähän niinku tähän. Ellei sopeuta, että sut läsätään, niin sit sä voit tulla niinku, sä voit katsoa suoraan garagista, niinku sieltä ylhäältä. Joo.
spike planted. Ah, saa. Mitis, B kuoliko? Last player standing. Die. Die, no way. Yeah. One enemy remaining. Se on. Se ulttas vissi. Si. Clutch. Anyone else think they can kill a god? Oh my god, got that. Match point. Zuko better watch that back. Ja, god, got that back. Ja, yhdellä oli ulti. Taisi olla Chesi. Näinkö se mitään pre-firea siinä se? Mä ammun ennen kuin se tuli siihen. Joo, näin. Kato äänen perusteella. Get out of my way! Mikä se oli 1v3? Get out of my way! Oh! Oh. Ok, mä kuolin. Joo. No, voi vittu. Tää taas on. Spike planted. Anyone else? I'm right here. One enemy remaining. I'll handle this. Good try, idiots. Defenders win. I'm leaving now. See you at the next apocalypse. Tuo ääni ei hidastu yhtään kuin toi ulti ääni. Ei niin. Kuulostaa vitun kovalle. Oh, little boy. Top fräkkäs. Mä kyllä klatsasin meidessä yhden roundin. 1v3 klats. Vai olit se velos, kun mä tapoin se eka? Mä olin ehkä vesiin kohtaa. Ah, mutta sä et tappanut ketään, kun sä olit tehdä asiaa aikaa. Joo, mä en saanut sitä tapettua sitä, että mä menin tappamaan se ampua. Joo, eikä sillä oikein ollut mitään merkitystä.